Varasto 2 -elokuvaa. Millainen setti oli nyt tehdä? No oli tosi, tosi hieno päästä taas solahtamaan Rouskun nahkoihin, että kyllä mä oikein olin odottanut, että päästään tekemään jatkoa ja ihan jännityksellä katson, että minkälaisiin tilanteisiin nämä henkilöt nyt heitetään. Ja no kuitenkin on no niin, niin tarkkanäköisesti tehty Arto Salmisen jäljiltä ne henkilöt ja V.P. Hänninen, joka teki myöskin sen ensimmäisen elokuvakäsikirjoituksen, oli kirjoittanut tähän. Oli hieno nähdä, mihin heitä heiteltiin. Ja Rouskun kohdalla oli tämä uusi tämmöinen niin teini-ikäisen tyttären vanhemmuuden tematiikka. Tähän toi uutta rouheutta ja kulmaa sitä. Että se oli tosi, tosi mukavaa, että siinä oli tämmöinen ajankulu siinä. Että muuten onneksi henkilöt eivät hirveästi ole kehittyneet. Millaista oli palata sinne vanhaan rooliin ja kuvausryhmään? No joo, tosi hieno, että päästiin niin kuin vähän niin kuin vanhalla kunnon jengillä tekemään, että oli tosi, tosi hienoa, että turvallinen ja hyvä ilmapiiri tehdä, ja Tarolla on selkeästi pitää tiukasti ohjat käsissä ja hyvä käsikirjoitus. Taro kuitenkin antaa, niin kuin, että siellä on mahdollisuus semmoiseen rentoon ja luovaan ilmapiiriin, että siellä saa kuitenkin, että hän tietää tarkan suunnan, miten tehdään, mutta siellä saa kuitenkin niin kuin luoda ja höpötellä ja saada pitää hauskaa. Että kyllä meillä oli oikein hauskaa päästä tekemään samalla porukalla. Että oli kyllä oikein hieno kokemus. Oikein odotin ja odotus kyllä palkittiin enemmän kuin hyvin.